sä oot tullut mun palasia aaristamme Neule-kanavalle. Ihana kun oot tullut tänne ja tervetuloa katsomaan tätä videota. Tällä videolla mä näytän tätä uusinta taitolehteä. Eli tää on taito 4/24. Ja täältä löytyy mun Laine Tuupihuivin ohoje. Eli mä oon suunnitellut sen ohojen tänne taitolehteen. Mutta katsotaanpa eka, että mitä tämä taitolehti oikein sisältää. Eli täällä on paljon juttuja ja tämmöisiä haastatteluita eri käsityöalayrittäjistä ja tekniikoista. Ja nytkin täällä oli monenlaista. Ja esimerkiksi Rouva Silmusumusta ja Ronja Hakalehosta oli nyt ihanat jutut. Ohjeita on yleensä monista käsityötekniikoista. Ja tällä kertaa on neulomista, vuolemista ja kirjontaa. Joskus on sitten ollut kankaankudontaakin tai makramea tai virkkausta. Ja lisäksi tässä lehdessä oli tuommoinen pieni värjäysosio. Eli nämä neuletyöt on tässä lehdessä kaksi paitaa. Tuo tuupihuivi ja sitten sukat. Lisäksi on tuommoinen laukku. Ja kirjonta on tuommoinen tyynynpäällinen ja vuolemista on tuommoiset pussisulukijat. Eli monenlaisia tekniikoita on ja sitten on monipuolisesti aina noita ohjeita, että ei ole pelkkiä paitoja tai sukkia. Tarkemmin vähän katsoa tätä mun suunnittelemaa huiviohjetta. Eli tää on siis Laine tuupihuivi. Ja tässä vuorottelee tämmöiset pitsit ja siljät neulepinnat. Ja tässä ohjeessa on kaksi eri kokoa. Eli näistä mallihuiveista tää vaaleanpunainen on isompi ja tää sininen on pienempi. Ja tässä vaaleanpunaisessa on lankana kässäkerhoa pompomin PFL-sukkalanka, joka on valitettavasti nyt lopettanut koko pompomin, mutta se nyt on tässä mallihuivissa kuitenkin lankana. Eli yhteen huiviin riittää semmoinen 80 grammaa suunnilleen, alle 100 grammaa kuitenkin menee lankaa. Ja tosiaan tähän isompaan menee vähän enemmän. Sitten sinisessä on lankana Sulosopista eli Boutique Frillasta Oulusta saatavilla oleva lanka. Eli tämä on silkkiä ja merinoa. Eli tämän nimi on Uruivuul. Ja tämä sinisen sävy on Tuha ja yksi yötä. Ja tämä pienempi mallihuivi on neulottu siis tästä Uruivuulista. Ja sitten vähän tästä kokoerosta. Eli tämä vaaleanpunainen on vähän leviämpi ja pitempi. Eli nämä niin kuin aloitetaan samalla ohjeella, mutta sitten niin kuin tämä sininen yhdistetään aiemmin pyöräksi. Ja siitä tulee sitten tämä koko ero. Eli tässä vaaleanpunaisessa on vähän enemmän silmukoita ja vähän enemmän tuota korkeutta. Ja tämä on siis alalta tämmöinen kolmiomallinen ja sitten tosiaan ylempänä tämä yhdistyy pyöräksi. Ja tässä on tämmöinen I-cord-reuna tässä niin kuin avoimessa osassa. Ja tämä on siis tuupihuivi, ei kauluri. Eli tämä on tämmöinen vähän löysä, mukavasti asettuu tähän kaulalle. Ja sitten tuossa alalla on tosiaan tuo kolmio, niin se suojaa vähän tuolta alempaakin. Että jos pitää vaikka villakangastakin kanssa, niin suojaa kivasti sitten sieltä allaltakin. Thank you.
Tämä ohje löytyy tosiaan nyt tästä taitolehdestä, eli 4/24. Mutta myöhemmin, kun saan oikeudet tästä takaisin, niin sitten laitan tämän Ravelryyn, eli todennäköisesti vuoden lopussa. Sitten löytyy Ravelrystäkin tämä ohje. Ja jos sä Instassa jaat kuvia niistä sun huiveista, niin käytä siihen semmoista täkiä kuin Laine tuupihuivi ja täkää sitten mut, eli palasia arjestamme, niin nää sitten niitä teidän huiveja. Ja tähän tosiaan käy ihan mikä lanka, mikä on tämmöistä suunnilleen 400 metriä saasakrammasa ja sitten semmoista, että sitä pystyy pitämään kaulan lähellä. Eli mitä kaikessa rouhentavillaa ei varmaan kannata tehdä, mutta tämmöiset silkkimerino-langat on tosi hyviä tähän huiviin. Ja tässä videossa olleet kuvat, niin ne on taitolehdestä. Mä oon ne saanut sieltä, mutta mun pitää aina mainita, että ne on taitolehden kuvia. Niin ne on tosiaan taitolehden, mutta itse on nämä videonpätkät sitten ottanut. Toivottavasti lähette innolla neulon tätä lainetuupihuivia ja toivottavasti se lämmittää sitten syksyllä ja talvella teidän kaulaa. Kiitos kun katsoit tämän videon ja ihanaa elokuun jatkoa ja mukavia neulehetkiä ja nähdään sitten muutaman päivän päästä taas semmoisen perinteisemmän videon parissa. Siihen asti, moi moi!